joo, alle 17-vuotiaiden maajoukkue perjantaina 5. päivä kesäkuuta ja tota noin, niin kyseessä on testipäivän viimeinen testi tai testijakson viimeinen testi eli puolen tunnin juoksu ja tuossa ensimmäinen ryhmä juuri lopetteli siinä kärkivauhtia piti yllä Viljami Kivipelto. Viljami, miten pitkä matka meni? 7330. No, miten olet aiemmin juossut? Jotain sitä 7200. No, eli tämä meni niin kuin kärkeen sulle. Joo. Se oli hyvä veto. Miltä juoksu tuntui? Aika raskastahan tuo jo. Tuo on viimeisen kympin kohdalla alkaa ja tuntuu ihan kunnolla. No. Mikä sun mielestä niin kuin on jääkiekkoilijalle tällaisen niin kuin kestävyystreenin merkitys? No mitä niin kuin hyvässä, paremmassa kunnossa oot, niin sitä nopeammin sä palaudut ja se niin kuin sitten kehittää. Ja miten se on aika tärkeetä. Miten sä tuossa niin poikkeusjakson aikana vedit kestävyystreenin? No sitä tuli välillä käytyä lenkillä ja tälle. Mä oon vähän niin kuin aina ollut semmosessa hyvässä niin kuin kestävyyskunnossa. Se on niin kuin luonnosta aika. No. Hyvä, treeniä se kumminkin vaan. Se vaatii kovaa treeniä, tosi tärkeetä. Hyvä, sulla alkaa tuossa toisen ryhmän toimitsijan tehtävät. Kiitoksia. Kiitos.